niin, se olisi sitten tiistai. Eli sitten hyvää tiistai-aamua sitten ja... Eli... Joo, 11. tiistai. 11. Ja sitten se alkaisi sitten... Tänään se alkaa sitten illalla sitten ja huomenna se kolmas etäpäivä. Alkaisi sitten, alkaisi taas niin kuin vähän kuin etäpäivä kautta viikon loppu. Näin. Ja se on niin kuin, monelle pitkäaikaistyöttömälle se on aika vaikea. Näitä työpaikkoja lähtee kyselee ja soittelee, kun se tietää, että se pettyy pahasti, jos se ei ole soitellut vähän aikaa mihinkään tai laittanut mitään hakemuksia. Se on niin iso kynnys sille lähteä hakemaan niitä hakemuksia, kun se on tottunut tai siihen, että kun se ei ole hakenut pitkään aikaan mihinkään koulutukseen tai mihinkään tällaiseen, niin sille se on niin iso kynnys lähteä murtamaan sitä sen mukavuusaluetta rikki. Että kun se on tykännyt olla siinä mukavuusalueessa, voinut toukuttaa ihan mitä vaan, tehdä ihan mitä vaan haluaa, mutta sitten kun tulee se tietty juttu, että niin kuin täytyy rikkoa se mukavuusalue, niin se on niin iso kynnys, että sitä ei moni vaan usko, että se on vaikea se systeemi. Mulla on just se systeemi, että kun mulla on se tietty mukavuusalue, sitten kun mä lähden touhuun sitä, vähän niin kuin rikkomaan jäätä, niin kun rikotaan jäätä, niin sitten sen jälkeen niin se on niin uskomattoman vaikeeta. Se on niin semmoinen, että sitä ei vaan tiedä, että minkälainen se on se tunne, että kun sitä yrittää, niin siinä vaan hermot menettää. Siihen vaan hermonsa menettää siihen juttuun, kun siitä ei mitään tuu. Sellaista se on se, kun... Niin, mutta jos niitä olisi aktiivisesti koko ajan touhuttanut sitä, että laittanut niin paljon enemmän kuin laki sallii ja touhuttanut sen parissa, niin sitten se menisi ihan vanhalla rutiinilla, mutta kun sitä ei ole touhuttanut moneen vuoteen, tehnyt mitään sitä. Etsinyt työpaikkaa, katsonut harjoituspaikkaa, soitellut, käynyt haastatteluissa, tällaista, näitä neljää asiaa ei ole tehnyt moneen vuoteen, niin kyllä siinä on jo, kyllä se on niin iso paukku semmoinen, että kun pitäisi lähteä etsiä työpaikkoja, laittaa hakemuksia ja soittaa ja käydä haastatteluissa, jos firmat pyytää tuu haastatteluun. Se on niin iso kynnys lähteä tekemään tollasta, kun on se mukavuusalue, missä on, niin kuin missä ihminen on ja haluaa toukuttaa sitä omiaa juttuaan. Vaikka jos se harrastaa siellä jotain, niin sitten sen on, vaikka harrastaa vaikka salilla käyntiä, ja sitten kun se lähtee sinne, niin kuin toukuttaa näitä, ja sitten kun se napsahtaa ja onkin töissä, sitten se mukavuusalue menee rikki, ja sitten se ei enää pysty toukuttamaan sitä, että jos on mennyt vaikka salille silloin siihen aikaan ja siihen aikaan, sitten kun se on töissä, niin ei se enää kuitenkaan jaksa tehdä niitä. Sitten se menee sen mukavuusalue ihan rikki, ja sitten se joutuu suunnittelemaan uuden alueen, sen mukavuusalueen, mihin tulee se työpaikka ja muut jutut. Se on kyllä niin semmoinen systeemi, että sitä ei monikaan usko, että miten se on sellainen juttu, että huhhuu. Mutta kun se pitää tässä yhteiskunnassa toukuttaa, niin se on pakko. Sille ei voi mitään. Sellaista se elämä on. Näin. Enkä jauha siitä, paasaa siitä asiaa sen enempää. Eli se on se totuus. On se, että kun mitä enemmän ihminen tekee niitä tiettyjä juttuja, niin sitten se unohtaa ne jutut, mitä niitä ei ole touhuttanut aikaisemmin. Samahan se on se, että kun sä opit pyörällä ajaa, niin ethän sä sitä helposti unohda sitä systeemiä. Mutta sitten jos et sä oot taas tiettyjä asioita touhuttanut paljon, niin sitten ne asiat on vaikea kohdata ne tietyt asiat, kun niitä ei tee jatkuvasti. Kun niitä ei tee, niin ne on vaikea kohdata niitä asioita, kun
niitä ei tarvitse käsitellä niitä asioita. Niin sen takia se on siinä. Näin, tällaista. Se olisi sitten etäpäivä kautta viikonloppu tänään. Joo, en rupea paasaan asiasta en rupea paasaan asiasta eteenpäin, enkä sano, että olisin mä kyllä voinut koko viikonkin olla ihan pelipaikalla kyllä, mutta kun nyt me ei saada sitten keskiviikko, torstai ja perjantailta ei tuu 9 euroa, ei tuosta koulutusmassia 9 euroa. Niin, eli se on sitten, lasketaan nopeasti, se on sitten, eli €27 plus 45 € viideltä päivältä ei tuu sitten, ei tuu massia. Joo, ei tässä sen ihmeempää, että tämmöiset asiat mulla tällä kertaa, ja tästä se lähtee se tämä tiistai, ja koittakaa vaan jaksaa, kyllä teillekin se viikonloppu tulee jossain vaiheessa, mutta en paasaa sitä sen enempää, sanoihan sen vaan mitä sylki suuhun tuo, mutta mulla se on näin, kun se on päättänyt nyt, että tähän kurssiin noin etäpäivä kuuluu heti noin pirusti, että on vaan 2 kurssipäivää, sitten on etäpäivää loppuviikko, niin sille ei voi mitään, kyllä mä olisin ollut siellä muutenkin koko loppu, vaikka viikonkin sitten ihan kurssilla, mutta kun se on nyt näin laitettu, niin se on, siihen on tyydyttävä. Näihin kuvien, näihin aamun tunnelmiin täältä.